niin pudonneet kilpailijat on päätyneet hylättyjen saarelle. 2 parasta kilpailijaa on selvinnyt tänne asti ja nyt he palaavat kilpailemaan teidän rinnalle. Tästä eteenpäin Karibian vesillä vaikuttaa vain yksi heimo, Culebra. Pealla lipsuu ja voittajat ovat selvillä! Teidän 5 tehtävänä on paitsi nauttia grillijuhlista, niin myöskin kirjoittaa yksi yhteinen ääni jollekin niistä kilpailijoista, jotka ei päässyt teidän joukkoon. No, uudelle heimolle. Culebralle. Kyllä mä huomasin, että Viki johtaa aika paljon keskustelua. Minä antaisin oman Paulille. Mun mielestä on järkevää tiputtaa noin kova kisailija tässä vaiheessa pois. Siellä on Viki ja Helveri, niin mä pelkään vähän oman nahkani tähden. Saisiko sitä meininkiä esimerkiksi rikottua, jos äänestäisi BM pois? Sais. Kyllä, mainitsin. Meillä on säilynyt edelleen tämä meidän ydinliitto. Me selvittiin tästä. Jumala. Äänestättäisikö ne Pauliin? Mä oon kyllä vähän sen kannalla, että saa täystä. Onko mulla nyt sitten 7 kolikkoa? Kukaan ei tiedä, että mulla on noin paljon kolikoita. Mä kyllä varmaan otan varman päälle ja pelastan perseeni. Yksi ääni ei kuitenkaan teidän kohtalonne ratkaise, vaan te 6 äänestätte pois lähtien omasta joukostanne. Paul on toimittanut tänne 3 kolikkoa. Haluatko sä, Paul, suojata itsesi vai jonkun muun? Mä suojaan itseni. Bea, heimo puhun. Aikamoinen. Siinä oli kiemuroita. Joo, oli. Siellä tapahtui. Aika paljon. Siis kyllä tämän illan heimoneuvosto yllätti kyllä ihan täysin. Kyllä mä tiesin, tai jotenkin aavistin sen, että jotakin niin kuin yllätyksiä tulee. Mutta sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun Paul läpäytti ne 3 kolikkoa, niin kyllä siinä rupesi jännittää. Sydän varmaan jätti yhden lyönnin välistä. Paulilta hyvät kolikon käytöt kyllä, hatunnosta. Kyllä. Joo, erittäin hyvät kolikon käytöt. Mistä sä olit saanut noin? Oliko ne mun ja Laurin kolikot? Joo, ne oli sun ja Laurin kolikot. Eikä! Sik. Mulla on aika sekalaiset fiilikset. Mä oon niinku super onnellinen siitä, että mä oon uudessa heimossa. Ja sit mä oon yllättynyt siitä, että mun nimi tuli esille. Ja sit mä oon hyvin järkyttynyt siitä, että Paul käytti minun 2 kolikkoa ja Laurin 1 kolikon hänen itsensä pelastamiseen tänään. Mä oon niinku... Hienosti käytetty. Kyllä, siis Ei voi muuta sanoa. Hyvä movie. Täydellisesti käytetty jopa. Niin on vähän sellainen mixed feelings, että ei se ole kiva pudottaa ketään ja sitten kivasti oli siellä taas oma nimi ja sydämiä ja sydänkortteja itselle, mutta jänskättää. Fiiliksiä on tällä hetkellä monenlaisia, että jossain päällimmäisenä varmaan se oman nahan pelastuminen on tietysti, mutta sitten siinä alla on se, että miten monta ääntä siellä oli mulle. Oli kyllä kova. Joo. Kyllä. Joo, herroilta ihan ok paluu. Kyllä. Niin, Tervetuloa takaisin Niin, totta. peliin. Ollaan molemmat back Kyllä. varsinaisesti. Ryminellä takaisin. Kyllä. Niin ja nyt me ollaan yksi yhteinen heimo. Niin. Kyllä tää varmasti tulee sekoittaa pakkaa. Ylipäätään sitä koko ilta. Jotenkin ei oikein tiedä niin miten päin olla, kun minä nyt näiden ihmisten kanssa nukkumaan samaan sänkyyn, kun epäilee silleen kaikkien sanoja. Ja varsinkin nyt siellä on Paul, nyt siellä on Jonion. Ja on vähän sellainen niin kuin nukkuu toinen silmä auki.
Tähän tarvitsisi aina kans niitä narun pätkiä sitten. Tulkaa joku tänne solmimaan, niin mä vedän kirralla tätä. Uusi heimo ja kympisakissa ja uusi saari näyttää oikein kivalta. Pitkä hiekkaranta ja kaikkea muuta ja saatiin tehtyä hyvän näköinen maja tonne ja ruokapaikka ja kaikki. Niin mikäs tässä eilinen tietenkin pikkusen jyskyttää tuolla takaraivassa, että mitä siinä oikein tapahtui, mutta ei auta jäädä murehtimaan ja pakko vaan painaa eteenpäin. Onhan se on nyt ihan siellä tavallaan varrussakin. Ja se oli ihan toi eilinen aikamoinen niinku sisääntulo, vaikka itse sanonkin, että me tullaan sinne Jonionin kanssa ja sitten hommasin niinku rakettinopeudella itselleni tuulista liittolaisen ja äänestettiin Bea ulos. Niin, mutta siis oikeasti vannottu kautta kenen kannan, että sä oot äänestänyt? Vannan. Jep, mä äänestin Bea, niin kuin sovittiin. Siis mun maailma crashaa, koska se tarkoittaa sitä, että Eve on äänestänyt minua. Niin on. Eve ei äänestänytkään Bea, vaan Eve äänesti minua. Mun vahvin liittolainen petti mut. Ei tästä kyllä näe. Hyvät on maisemat taas. Tehdään siihen, jos on huono, niin vaihdetaan paikka. No tuossa aamulla me käytiin Even ja meidän uuden kakkavastaavan Vikin kanssa. Katsotaan niin katsomassa, mihin me saatais meidän uusi vessa ja se löytyi upealla merinäköalalla. Hyvä duuni, Viki. Joo, mä otan se laaduntarkastajia. Mutta totta kai siinä samalla me vähän keskusteltiin, että no mikä on meidän tilanne nyt, kun Bea on lähtenyt. Niin vähän suunnitelmat uusiksi. No joo. No ai vähän. No just siinä ennen kuin mentiin heimoneuvostoon, niin Heikin kanssa mietittiin, että onkohan Lauri pystynyt jotakin kolikkoja sitten Paulille sujauttaan taskuun. Ja ajateltiin, että no ehkä ei. Jos on, niin siitä pitää ottaa sitten myöhemmin selvää. Nyt se on vähän myöhäistä. Paul yritti sanoa mulle siinä heimoneuvostossa, oli silleen Bea. Paul. Oli mulle Bea. Sitten mä olin vaan siinä silleen en mä näe. Oikeesti? Joo. Kyllä se niinku ajattelee, että mä oon niinku siinä niitten jutussa mukana, mutta no. Mä ajattelin, että kun on sopiva tilaisuus, niin keskustellaan tää läpi, koska tässä kohtaa on nyt ihan turha yrittää valehdella, että kyllä täällä niinku aika moni sitten, tai niinku varmasti käy kysymässä jokaiselta, kuka on äänestänyt ketäkin, niin mä ajattelin, että mä kerron heti rehellisesti, että näin nyt kävi ja mä selitin myöskin tilanteen, mikä on täysin fakta, että mun oli siinä tilanteessa käytännössä vähän niinku pakko äänestää Paulia. Joo, mutta siis... Mikä meidän olen pahoillani äänestä, mutta se oli mun niinku siinä hetkessä paras ratkaisu, koska ei siinä oikein ollut mahdollista miettiä, eikä päästä enää juttelemaan. Mutta kuitenkin meidän sopimus oli se, että mennään loppuun saakka, niin eihän tuo nyt hirveän loppuun saakka menemistä ole. No ei oo. Näin se on. Jonion varoitti, Lauri varoitti, että Eve on kova pelaaja ja että se luultavasti pelaa mua. Niinhän se on tehnyt. Se on varmaan koko ajan pelannut mua. Ja se tuntuu kyllä vähän... Mutta siis, niin, näin kuin mä sanoin, niin mulla ei ollut eilen muuta vaihtoehtoa siinä tilanteessa. Tai se oli mun paras ratkaisu. Veikkaan, että sä olisit mahdollisesti tehnyt samalla tavalla, jos sä olisit miettinyt sen tilanteen. Tai sit voi olla, että et toista. En mä koe, että mä olisin tehnyt samalla tavalla. Tää on ollut hyvin odotettavissa, että ei kovin pitkälle pysty pitämään niin kuin suhteita joka suuntaan. Että viimeistään tässä yhdistymisessä niin alkaa selviämään se, että kenen kanssa niissä liitoissa nyt oikeasti sitten ollaan. On tosi pahoillani siinä. Mä en vaan osannut tehdä siinä tilanteessa parempaa ratkaisua. Niin, täytyy myöntää, että nythän tässä ajattelen keinoja, että millä mä saisin Even mahdollisimman nopeasti pois, koska se tietää musta liikaa ja mä vähän aistin, että se on nyt joko minä tai hän. Mä oon onnellinen, että mä oikeasti tein sitä. Jep, se oli ihan hito hyvä. Mä olin sieltä kolikot Mä en voi käskeä sua silleen, että mä näytin jo silleen, että kolikko, käytä kolikot. Joo, eikö sen mä opin eilen, että heti vaan härkää sarvista ja Se oli todella hyvin toimittu. Tyytyväinen, että just saatiin Bea, koska se oli kyllä mukana tosi hyvä. Joo, ja se oli siinä niinku... Se heikensi Shirleyä tosi paljon. Heikensi Shirley ja Vicky. Mutta miksi Paul halusi Bea? Tai tietääks miksi Paul halusi Bea? Tietää Bean ja katon noitten niinku Kaletonin liitosta. Niin. Siis toi Bea ja Vicky ja Helmeri. Niin. Niin kato se laski sen. Et siihen pitää niinku sohasta siihen 3.
Okei. Ihan fiksua. Niin. Jännää on kyllä. Ei oo enää grillijuhlat. No ei oo. Huomas heti, kun niinku tänne tultiin. Rentauduttiin ne huolet kaikki. Boom. Sen takia mä olin silleen, että mä teen tätä tulta. Joo, se olisi Sitten käyn yksin hakee jotain puita tai jotain. Joo. Ja jotenkin jaksa Joo. Itel ei ole ehkä ihan vielä niinku, en ole syttynyt tähän niinku puskapeliin vielä, mutta pikkuhiljaa pakko se on itsekin aloittaa, että mutta toisaalta tällä hetkellä mulla on aika vahva liitto kuitenkin tässä. Meitä on nyt 5 jäljellä, nyt kun Bea putosi tossa. Se oli vähän huono juttu omalta kohdalta, koska Bea oli yksi vahvimpia liittolaisia, mitä mulla oli. Mut joo, niin kuin sanoit, ne aikamoinen soppa. Katsotaan kuka hämmentää ja millä. Niin. Tätä saa miettiä, kuka niinku seuraavana lähtisi. Kyllä mä niinku on aika vahvasti kannalla, että Jos Jon voittaa koskemattomuudesta, meillä pitää olla toinen vaihtoehto. Niin. No varmaan Helmeri ja Paolo ne, ketkä on sit niinku tavallaan. Musta voisi siitä Helmeriä kyllä välillä äänestää. Meitä on nyt niinku 5. Tekää Tuuli. Se on, että istuskelut tuli yksin. Niin jo. En tiedä, olisiko sillä jotain koti-ikävää tai jotain. Se sanoi, että se tarvitsee vähän omaa aikaa aina. Tuulilla on ollut ehkä vähän vaikeata tässä, niin kun nyt kun on vähän isompi heimo. Tuuli sanoikin mulle, että vähän ottaa aikaa, että pääsee tähän sisään. Ja Tuuli on vähän ottanutkin sitä omaa aikaa tuolla rannalla ja tommosta, että hänellä on ollut vähän ehkä enemmän vaikeuksia löytää se oma paikka toistaiseksi tässä. Se haluaisi luottaa Pauliin, mutta kusetettiin ja se yleistyi. Niin. Musta tuntuu, että nyt kun on yksilövaihe, niin tää peli vasta oikeasti kunnolla alkaa. Että täällä on siis niin paljon kaikkia kaksinkeskisiä ja kolminkeskisiä keskusteluita ja ryhmäytymiä. Ja sitten katsoo siinä vieressä vaan ja on sellainen, mitä tapahtuu. Että jotenkin kyllä nyt huomaa, että jengi on tullut tänne pelaamaan. Ja musta tuntuu, että mä oon tällä hetkellä kyllä tosi sekaisin tästä koko hommasta. Musta tuntuu, että mä en yhtään tiedä, mitä jengi aikoo ja ketkä nyt on liitossa ja kenenkin kanssa. Ja mä toivon, että tässä Kulebran heimossa se, että mä jatkan mun semmoista aika neutraalia oleilua ja matalaa profiilia. Ja ehkä yritän jotenkin turvautua siihen, että haluan näyttäytyä mahdollisimman pienenä uhkana, niin sit pystyisin täällä oleskelemaan vielä ainakin jonkun aikaa. Muutamat yksilökisat kyllä tässä vielä pääsee kokemaan, niin sit on hyvä. Niin. Mä oon sillä mulla ei ole mitään menetettävää. Niin, ei tässä oikeesti ole mitään. Rämäpäisesti vetämään nyt tänne. Nyt on ihan 6. vaihde silmässä. Ei mulla ole mitään hävittävää. Siis mut on kerran jo pudotettu, et come at me. Mä odotan tulevasta palkintokilpailusta itseni kannalta semmoista jotenkin itseluottamusta vielä enemmän. Ja toivottavasti siellä olisi joku ruokapalkinto. Edelleenkin suklaakakku on hyvin vahvasti mielessä, joten se kyllä maistuisi. Tervetuloa palkintokilpailuun, Kulebra. Kiitos! Tämän päivän kilpailussa köysi näyttelee isoa roolia, niin Heikki, millainen sun liikkuvuus on, jos tuolla pitää esimerkiksi puomien ympäri kiepsahdella menemään, niin vieläkö taittuu? Mä oon kyllä aika jäykkä jo nykyään, että kaikki noin laskuvuodet on kyllä ottanut osansa, että en mä hirveästi oikein taivu mihinkään suuntaan. Jos sun pitäisi nyt laittaa kädet varpaisiin suorin jaloin, niin yltääkö? Kyllä mä luulen, että ne vielä menee. Pääset sä vielä ylös sieltä? Ja se on eri asia. Miten Shirley, onko sulla jotain palkintotoiveita? Ehkä päällimmäisenä. Nyt tekisi vielä jotain ihanaa suklaakermakakkua tai niin sellaista sokeriöveriä, jotakin makeeta. Se olisi ihanaa. Katsotaan, toteutuuko sun toiveet. Haluatte sitä nähdä, mistä tänään kisataan? Joo! Kuinka kävikään?
On. Sanna vetää täysin tänään. Tänään palkintona on reissu yksityiseen rantakahvilaan. Ja siellä siis luonnollisesti on kahvia tarjolla ja lisäksi kaiken näköisiä herkkuja. Täällä on sitä suklaakakkua, on marenkia, leivosta. Ja tämähän on siis vaan tämmönen niinku esimaistiainen, että sitä herkkuja riittää. Niin halutaan. Kohta nähdään, kuka pääsee nauttimaan iltapäiväkahvit. Kilpailu on nimeltään Köyden perässä ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan ensimmäisenä tehtävänä on ylittää silta 2 lankun avulla. Tämän jälkeen kilpailija pujottelee esteiden läpi ja vapauttaa itsensä köydestä. Viimeisessä vaiheessa kilpailijan tulee heittää 3 radan varrelta keräämäänsä rengasta koukkuihin. Voittaja on se, joka suoriutuu tehtävästä nopeiten. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tähänkin kilpailuun teillä on mahdollisuus ostaa etu 2 kolikolla. Edun lunastaneen kilpailijan radalla on vain 2 rengasta, se 3. odottaa jo valmiiksi koukussa. Haluaako joku hyödyntää tämän mahdollisuuden? Ei. Siellä on itsevarman näköistä porukkaa tai sitten meillä on köyhää porukkaa. Köyhää. Selvä, kukaan ei lunasta etua. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Tarjolla kakkukahvit. Ootte kilpailijat valmiina? Joo! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Ensimmäisenä tehtävänä on siis ylittää silta 2 lankun avulla. Niitä siirrellään vuorotellen sieltä eteenpäin. Kaikki kilpailijat on sidottu köyteen, jota pitkin he etenevät esteradan läpi. Kilpailijat etenevät todella vauhdikkaasti sillalla. Kahvipalkinto selvästi houkuttaa. Jonjon menee laidassa kovaa vauhtia. Myös Helmeri ja Paul liikkuvat rivakasti eteenpäin. Heikki taitaa tällä hetkellä olla siellä myös jakamassa kärkipaikkaa. Kilpailijoiden tehtävänä on napata radan varrelta mukaansa 3 rengasta. Heikki ja Paul lähestyvät siellä sillan päätä. Paul pääsee sillasta ja nappaa ensimmäisen renkaan haltuunsa. Siirtyy pujottelemaan esteiden läpi. Sieltä tulevat myös Jonjon, Heikki, Helmeri ja Eveliina lähes samanaikaisesti. Shirley sieltä myös kampeaa itsensä mukaan kärkikamppailuun. Kilpailijoiden seuraavana tehtävänä on siis pujotella esteiden läpi. Kova tohina käynnissä kilpailussa. Palkinto selvästi kiinnostaa. Köysi siellä menee ristiin ja rastiin ja kilpailijat ovat sidottuna köyteen, joten siellä pitää itse mennä puomien yli ja ali. Esteradalta kilpailijat saavat sieltä jo toiset renkaat haltuunsa. Kuka selvittää tämän ensimmäisen esteosion ensimmäisenä? Hyvin tasaisesti siellä mennään. Kaikki ovat aivan siki ja soki. Kilpailijat joutuvat ryömimään siellä puomien ali. Astumaan yli, menemään välistä. Eija pääsee myös esteradan kimppuun, mutta löntystelee sieltä paikalle. Tietää, että tilanne on tässä kohtaa heikko. Kuka kilpailijoista ensimmäisenä ampaisee seuraavan esteen pariin? Heikki on siellä aika loppupäässä. Onko se Heikki, joka ensimmäisenä selvittää tiensä ulos vai Paul? Nämä 2 tulevat todella tasaisesti. Myös Jonjon hiilostaa siinä perässä. Heikki on ensimmäisenä ulkona. Eveliina on siellä toisena. Ja Paul 3. Heikki, Eveliina ja Paul tässä kohtaa kilpailua kärjessä. Sieltä saadaan jo 3. rengas mukaan. Helmeri saapuu myös toiselle esteelle. Jonjon on siellä paikalla. Nyt pitää jaksaa vielä, pitää tahtia yllä. 5 kilpailijaa vielä täysin mukana taistelemassa tämän kilpailun voitosta. Heikki pitää edelleen kovaa tahtia yllä. Onko Helmeri aloittanut tässä pienoisen kirin? Vaikuttaisi olevan Heikin kanssa aika samoissa kohtiin. Come on, kilpailijat, kaikki peliin, jaksaa!
Sanna nappaa sieltä 3. renkaan mukaansa. Siellä mennään ja möyritään hiekassa. Saattaa olla, että vähän jää alushousuukin hiekkaa tämän kilpailun jäljiltä. Heikki lähestyy siellä viimeisen esteen päätyä. Kun kilpailija pääsee esteestä läpi, hän pääsee irrottautumaan köydestä. Heikki on esteen päässä, irrottaa itsensä köydestä. Viimeisenä tehtävänä on heittää 3 rengasta koukkuihin ja ne pitää saada kaikki eri koukkuun. Heikki yrittää, ensimmäinen menee ohi, toinen kopsahtaa pystypuuhun. Ai, mutta 3. osuu. Jonion on myös päässyt jo heittelemään. Jonion on aloittanut kovan kirin, ensimmäinen menee kuitenkin ohi. Heikki osuu jälleen, siellä on jo 2 rengasta Heikin koukuissa, 1 pitäisi enää saada. Jonion yrittää vielä kovasti päästä mukaan kamppailemaan voitosta. Eveliina on myös radan päässä, ehtiikö Eveliina saada heittokäden sieltä viritettyä? Heikki ei osu viimeisellä, viimeinen tuntuu nyt hankalalta. Mikäli rengas menee ohi tai väärään koukkuun, se pitää hakea itse. Ai, se oli jo lähellä, mutta ei onnistu Heikki vieläkään. Eveliina on aloittanut myös heitot. Vielä ei ole yhtäkään koukussa. Heikki osuu jälleen ohi. Pudistelee siellä jo päätään. Eikö se viimeinen nyt osu millään? Jonion on saanut ensimmäisen renkaan koukkuun. Heikillä 2 rengasta paikoillaan. Jonionilla 1. Eveliina ei ole saanut vielä yhtään. Ja näin se Heikki sieltä onnistuu vihdoin. Heikki voittaa. Vaikee. Vauhdikas kilpailu on saatu päätökseen ja kärki eteni todella tasaisesti, mutta niin vaan 1-2 yllättäen se kankea kaveri siellä osoittautuikin aika vikkeläksi. Kilpailu on voittanut Heikki. Onneksi olkoon. Sä voit siirtyä tänne eteen. Heikki, sä oot voittanut nyt iltapäiväkahvit ja lisäksi niin sä saat ottaa 1 kaverin mukaan. Okei. Kenet sä haluat ottaa nautiskelemaan sun kanssa näistä herkuista? No jos mä voisin, niin mä ottaisin tietysti teidät kaikki. Ja please, älkää äänestäkö mua ulos tän takia. Ja mä tiedän, että kaikki on tosi vahvoja ja sori Sanna, sä sai teille herkkuja ja muuta, mutta tää 1 henkilö on kreivannut suklaakakkua niin pitkään, mun on valitettavasti pakko ottaa Tuuli. Tiedätte muut kuitenkin kestätte. Tuuli, sä voit siirtyä tänne Heikin viereen. Sori kaikki muut. Heikki ja Tuuli pääsee siis reissuun ja me kaikki nähdään seuraavan kerran, kun on jälleen aika kilpailla. Te voitte nyt palata takaisin leiriin. Kiitos, pitäkää hauskaa. Hyvää kahvihetkoa. Nautiskele. Joka taskuista vaan. Joo. Ja vähän. Heikki ja Tuuli, te pääsette nyt siis herkuttelemaan. Mä toivotan teille mitään mainiointa iltapäivää. Kiitos. Olkaa hyvä, menkää nauttii palkintosta. Ui, kaikki marjojakin ja hedelmiä siis. Tervetuloa Heikin keittiöön. Mä oon tässä taikonut kaiken näköisiä herkkuja tähän pöytään, että voidaan sitten arvostella näitä. Mä en kestä. Siis tää tuntuu ihan uskomattomalta. Älä. Onks nää oikein? On nää oikeita lautasia. On. Mä hei kaadan. Otaks kahvi? Voin mä ottaa vähän sen. Tuuli mä otin rehellisesti sen takia, että se on halunnut suklaakakkuu niin paljon, niin kauan kun mä oon kuullut Tuulin suusta täällä näin mitään. Ota nyt. Okei. Toi on niinku siis tajunnan räjäyttävän hyvää. Oh my god. Mä kestän. Mikä hyvää. Kello mikä tsäkää mulle, mä pääsin eilen siihen. Niin.
grillijuttuja nyt tähän. Tuntuu siltä, että ei enää kehtaa edes, vaikka ois voittamassa, niin pitää silleen kaatua tai jotain, ettei kehtaa enää voittaa. Että on epäreilua muita kohtaan. Mut niin äänestetään ulos kohta. Okei, ei ainakaan mun toimesta. Better be like that. Kutsunut tänne. Joo, ei kyllä mene. Moikka, moikka, moikka. Miettikää minkälaisia ihania kakkusia Heikkiä Tuuli syö tällä hetkellä. Joo, ei pysty miettimään kyllä yhtään. Vähän paha mieli. Tykkäättekö te marengista? Joo. Mä niin hirveästi. Vaikka harmitti, että se ottikin Tuulin, mutta se, että hän otti oikeasti Tuulin sinne kahvitteluun ja kakkuhetkelle, että jos se vähän saisi lahjottua sitä ja kyseltyä, että mikä siellä on meininki. Suklaakakku. Suklaakakku olisi ollut. Mutta siinä oli vaan pieni semmonen esittely. Niin. Musta Tuuli on tosi mukava tyttö, tosi nuori, tosi vietävissä myöskin. Ei mitään selkeät suuntaa, varmaan siksi, koska hänellä ei ollut mitään selkeitä liittojakaan. Että se vähän menee sitten minne niin kuin kannattaa. Mutta se pomppiminen saattaa kyllä kostautua jossain vaiheessa, koska eihän se niinku tavallaan anna semmoista luotettavaa kuvaa. Mietin Heikki ja Tuulia nyt. Teppo, kato se meni Teppo, mene majassa. kanoina tonne. Ei, toi on mun paikka. Teppo. Missä meidän kanakuiska ja Heikki on nyt jossain muualla? Kanat on ihan hunningolla. No ottaa aika paljon tilaa nykyään noin daamit. Ja nyt toinenkin on siellä sängyssä. No niin, pois sieltä. Pois mun sängystä, hei. Joo, kiitos. Ihana lime. Mitä voi maistua näin hyvältä? Oikeesti I appreciate, koska mä oon unelmoinut suklaakakusta. No mä tiedän, ikuisuuden. sen takia mun oli pakko ottaa sut. Kyllä mulla niinku oli vähän kuitenkin, että voi vähän Tuulinkaan jutella, että missä se nyt menee, että onko se meidänkaan vielä liitossa. Ja Mut siis Paul lähestyi mua niinku, että oltais liitossa ja mä sanoin sille kyllä, että joo voidaan pitää toistenaan puolia. Niin. Mut siis ei mulla ole sillä mitään intentionit oikeesti. Sillaista Koska mä ainakin ajattelin, että saisit niinku just meidän kanssa. Joo, se totta kai on. Mut siis se, että se oli niinku, se jotenkin, musta on sekä tosi hyvä puhumaan. Se oli sellainen, Laurilta sikana terkkuja ja Lauri sanoi, että sä oot tämmönen ja tämmönen, että meidän kanssa pitää yhtä ja näin. Siis mä olin vasta, että okei, joo, jees. no Tuuli on vähän tuuliviiri kyllä välillä. Mä otin sut oikeasti ton suklaakakun takia tänne näin, niin mut mä olisin kiitollinen jossain vaiheessa, jos mulle tulee sellainen olo, niin kuin, että mä tarvitsin vähän niin kuin yhden lisää tai jotain, että mä voisin tulla sun puoleen siinä. Vähän niin kuin palkinnoksi tästä mun kokkailusta. Siis 100% käy, koska niinku... Kippisiltä. Kippis. Mäkin just sanoin aiemmin niinku siitä, että mä voin mielellään olla tavallaan semmoinen lisäääni. Mun mielestä on tosi hyvä, että meillä on Heikin, Even ja Sannan kanssa tää meidän nelikko ja liitto. Ja hyvä, että jotenkin tää meidän kahvitteluhetki vielä ehkä niinku vahvisti sitä. Ja totta kai oli myös kiva päästä jutustelemaan ja bondailemaan vielä lisää, koska Heikka on huipputyyppi. Kippisherkuille. Kiitos. Kiitos. Ja laita hetkeksi silmät kiinni. Voit samalla kuunnella halutessasi noita meren ääniä tai sitten vaan antaa olla. Elo täällä yhdistyneessä heimossa on hetkittäin oikein jees. Että monesti voi ihan rentoutua ja tuolla äsken joogattiin ja ollaan käyty Helmerin kanssa laittaa verkkoja ja Löydettiin aika hyvä semmonen pieni poukama. Siellä on ihan hyvän kokosta, ton kokosta fisu oli ihan isossa parvessa, niin veikkaa, että jotain voidaan saadakin. Siis tuolla on varmaan 200 kalaa. Siis ihan täynnä. huutiks joku Paul? Vesi kiehuu! Vesi kiehuu. No niin. No mennäänkö pistää ravut? Rapujuhlat. Kisaravut. Näissä on kyllä makea sininen väri. Niin, toi väri on ihan sairaan hieno. Tää on tosi sininen. Jep. Ne on isoimpia rapuja, mitä täällä on tähän mennessä niin kuin näkynyt, että täällä on hyvät apajat. Joo. Just näin. Kato, heti muuttuu punaiseksi. Joo. Mitäs me nyt tehdään? Mä en ole jaksanut nyt kenenkään jutella, koska ei ole vaan jotenkin jaksanut. Antakaa mulle briefi. Eli sinä, Shirley, Viki ja Helmeri. Joo. Äänestetty Paulia. Joo. Paulille tulee 4 ääntä. Joo. Minä, Heikki ja Tuuli äänestetään
Jonionia. Joo. Jonionilla on vähintään 3 ääntä. Jonionilla on luultavasti myös Eijan ääni, eli sillä olisi myös 4 ääntä. Ja jos Paul puhuu totta, niin Paul äänestää myös Jonionia, eli Jonionilla olisi 5 ääntä. Eli Jonion lähtisi. Mutta se selviää varmaan sitten, kun me nähdään nyt, kuka voittaa ton koskemattomuuden, koska se nyt saattaa vielä vähän sekoittaa. Niinpä. Mutta toivotaan, että joku vaikka meistä. Mun mielestä niin Helmeri voisi myös olla aika kärkilähtiöissä. Onko se sopavarma ja siitä, että Pauli ja Joni ei ole suunnitellut jotain? Olen silloin, kun ne oli siellä saarella. Olen ihan satavarma, että Paul on ihan valmis äänestää Jonia. Okei. Ihan satavarma. Juttelin sen kanssa eilen viikossa. Nyt on kyllä kunnon rapujuttu. Oi, kun näyttää hyvältä. Siis mitä? Looking good! Ne oli semmosia kunnon kokoisia, niissä oli hyvin syötävää ja niitä tuli 5 tossa ekalla kerralla ja sen puolesta niinku homma on tosi hyvin. No Helmeri täällä tämmöisissä onkaloissa ne lihakset päin. Joo, niin on. Siis ihan kato minkälaiset lihakimpaleet siellä lähtee. Siis joka jalassakin on lihaa. Kaikissa. Joo. Hyvä. Ai saakeli, on muuten hyvä. Ennen kuin se varovasti vaan... Ihan hyvää se oli, vaikka en ehkä Suomessa välttämättä tolla lailla rapuja söisi, mutta ehkä täällä sitten tommonenkin on ihan eksoottista. Ja jotenkin siinä tulee ihan kiva fiilis, että kun ne on itse täällä kalastettu ja tälleen, niin oli hyvä. Mä oon jotenkin hidas, mä oon pitäisi ekas sakseessa vielä. Mun tilanne tällä hetkellä Kulebraheimossa on aika semmonen, että mä oon aika pohjasakkaa. Mä luulen, että mä oon niinku ensimmäisten lähtiöiden joukossa. Paul on siellä myös ja Paul on ainoa, jonka kanssa mulla on liitto. Eli tää näyttää hyvin huonolta meidän kannalta. Tänään toivotaan, että jompikumpi meistä voittaa. Niin, ettei tarvitse käyttää. Tai sitten se olisi just selkeä käyttää toi vaan. Niin toiseen. Mä pelkään vähän oman puolesta myös. Niin. Vaikka systerpuolella nyt puhutaan, mikä on hyvä juttu. Niin. Mun ja Jonionin suunnitelma on seuraava. Että maalataan Jonion. Siellä jengi jo hyvää vauhtia on äänestämässä Jonionia pihalle. Ne ei tiedäkään, että Jonionilla on 2 kolikkoa ja mulla on Jonionin mielestä 1 kolikko, jonka mä voisin antaa sille, suojata hänet. Ja sit me voitais päättää, ketä me äänestetään. Jos ei Eve mene koskemattomuuteen, niin sitten Heikki. Onko? Entäs Helmeri? Mä haluaisin Helmeri. Mä kyllä sanoisin, että Heikki on niinku enemmän keep player tuossa. Se ei myöskään aavista, että se olisi lähdössä. Ja se on just silleen hemmetin kova kisoissa, niin kuin eilen nähtiin, se downplayaa koko ajan sitä omaa osaamistaan kisoissa. On silleen, joo, sit se esittää semmoista söpöä, tiedätkö, tuolla noin silleen söpöä. Että se on niinku... On kyllä sneaky back. Se on sneaky. Niin sä oot ihan varma, että Pauli olisi ehkä äänestämässä Jonion. No mä oon siis, sanotaanko, että 95% varma, että jollei se nyt niinku... Jotenkin mulla on sellainen olo, että koska se on nyt niin peloissaan omasta puolesta, niin sen takia se niinku haluaa nyt varmistella, että kaikki äänestää Jonion. No kyllä mulla koko ajan, nyt kun ollaan yksilöpelissä, niin musta tuntuu, että koskemattomuus on koko ajan tärkeämpi. Silleen, että nyt mä oon niinku ruvennut jännittää niinku oman nahkanikin puolesta. Että vaikka meitä on aika monta vielä, ja mä luulen tietäväni, mitä täällä puhutaan, mutta sitten ei tiedä ikinä, että onko jollain amuletti tai kolikkoja tai että miten ne äänet sit jakautuu, niin kyllä omaa päänahkaani pitää kyllä pelätä todellakin joka kerta nyt, kun ollaan, niin kuin nähtiin niin kuin Beankin kanssa, niin yhtäkkiä Bea tippuu. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Tämän päivän kilpailussa ei haeta sitä ensimmäistä, vaan sitä viimeistä. Sitä, joka jaksaa sinnitellä pisimpään. Jonion, sä osoitit viime kisassa, että ketteryyttä ja nopeutta löytyy, mutta mitä sä uskot, että miten sä tuut pärjäämään, kun pitää kamppailla vaan sitä oman kehon painovoimaa vastaan?
Mä en oikeastaan tiedä ihan tarkalleen. Mä en ehkä tommoista niinku koko kehon sellaista, että pidetään vaan, niin oo kauheasti tehnyt, että mä en oikeasti osaa sanoa yhtään. Evelina, sulle kehonpainon kanssa työskentely on varmaankin tuttua, mutta miltä tää vieressä oleva rakennelma sun mielestä näyttää? Se näyttää siltä, että tiedossa on varmaan jonkinlainen kärsimysnäytelmä. Sun kohdalla vai ajatteletko, että koko porukalle? Se jää nähtäväksi, mutta täytyy sanoa, että ehkä silloin vielä kilpailuvuosina niin toi olisi näyttänyt oikein kivalta, mutta saa nähdä, että riittääkö tässä kohtaa voimia tollasen. Sä oot kyllä jäljillä. Kohta te tuutte kaikki kipuamaan noille telineille ja sitten katsotaan, että kuka on sisukkain. On aika kilpailla koskemattomuudesta. Koskemattomuuspatsasta ei enää ole, vaan palkinto on tässä. Tämä on koskemattomuusriipus ja sen haltija on turvassa äänestykseltä heimoneuvostossa. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään reunalla ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan tehtävänä on seistä kantapäidensä varassa kapealla puisella reunuksella ja pidellä käsillään kiinni tangosta. Tavoitteena on säilyttää asento niin pitkään kuin mahdollista ja välttää veteen putoaminen. Voittaja on se, joka sinnittelee reunalla pisimpään. Onko sä nyt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. 2 kolikolla on jälleen mahdollisuus ostaa etu tähän kilpailuun. Edun ostanut kilpailija aloittaa suorituksensa vasta 10 minuutin kohdalla. Kova. Haluaako joku käyttää tämän mahdollisuuden hyväkseen? Selvä, kukaan ei osta tässä vaiheessa etua. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua, kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Ensimmäistä kertaa pelissä siis koskemattomuusriipus. Ootte sitten kilpailijat valmiina? Kyllä. Hyvä. Kilpailijat, kivetkää telineisiin. Kilpailu alkaa nyt. Ja sitten seistää. Evelina veikkaili vähän kärsimysnäytelmää kieltämättä tässä kilpailijoiden asennossa jotain symboliikkaa saattaa siihen suuntaan olla. Sinänsä hyvin yksinkertainen kilpailu, ei tarvitse kuin seistä paikoilla. Ja ongelma on vain se, että puureunus, jolla kilpailijat seisovat, on hyvin kapea. Kun aikaa kuluu, niin aivan varmasti alkaa kantapäissä tuntua. Ja tuntuu sitten pahalta. Paha jos tuntuu jo nyt. Aivan liian isot kantapäät tämmöistä. Viki tuskailee jo vähän tässä alkuvaiheessa ilmeisesti. Miehen monon koko on sen verran iso, että ei tahdo jalat mahtua sinne paikoilleen. Kilpailijoiden on pidettävä kädet koko ajan kiinni tuolla tangossa. Sormia voi vähän lepuutella, mutta käsi pitää pysyä kiinni. Jos kilpailijan käsi irtoaa, hän on ulkona pelistä. Kilpailijat eivät myöskään saa mennä kyykkyyn tai roikkua tangossa, vaan lähtökohtaisesti seistään siinä melko suorana. Maisemat ovat loistavat, lämpötila noin 36 astetta, joten mikäs tässä on seisoskellessa? Ei oo mulla sitä. Ei todella. Ai ja Viki lähtee jo tässä kohtaa. Siellä ilmeisesti oli sen verran kipua jo niin ylhäällä kuin alhaalla, että Viki on ulkona kisasta. Ai, sieltä Tuuli luovuttaa tässä kohtaa peli. Ilmeisesti kädet ovat nyt aivan hapoilla, tuntuu selässä myöskin. 8 vielä taistelemassa kuitenkin tämän kilpailun voitosta. Kilpailu on kestänyt nyt 10 minuuttia. Jos joku olisi ostanut edun, niin tässä vaiheessa olisi vasta suoritus alkanut. Ai ja sieltä Eija luovuttaa pelin. Eija on ulkona kisasta. Viki, Tuuli ja Eija siis poissa pelistä. 7 kilpailijaa vielä taistelemassa tämän kilpailun voitosta. Shirley, sä näytät aika seesteiseltä siellä ja nautit auringosta samalla. Vähän niskaa venyttelet. Onko tää sulle ihan helppoa? Joo, mä nautin auringosta ja hyvistä maisemista. Katsotaan miten käy. Aika monta teitä siellä vielä on jäljellä.
Sanna tulee alas. Kiittää kanssakilpailijoita ja siirtyy sinne häviäjien penkille. Sannalla oli tuossa jo aika paljon vaikeuksia, ilmeistä näki, että pahalta tuntuu, ja Sanna on ulkona kisasta. 6 kilpailijaa vielä taistelemassa voitosta. Näkee kyllä, että pahaa tekee, mutta sieltä löytyy selvästi sinnikkyyttä. Kilpailu on kestänyt nyt 20 minuuttia. Oma veikkaukseni, että tässä seisotaan vielä aika pitkään. Melkoinen kärsimysnäytelmä käynnissä. Ai, Evelina joutuu luovuttamaan tässä kohtaa. Evelina istuttaa häviäjien penkille. 5 kilpailijaa mukana enää taistelemassa koskemattomuudesta. Puolet poissa, puolet jäljellä. Katsotaan, keneltä sitä sisua löytyy. Jon joutuu myöskin siellä luovuttamaan. Leikin tipahtaa alas telineestä. Jon on ulkona. Nyt sieltä porukkaa tipahtelee. Siinä kun väki vähenee, niin ajatus siitä luovuttamista tuntuu varmasti entistä pahemmalta. Helmerin jalat lipsuvat, pahaa tekee, käsikin jo tärisee. Asento on todella uskonnollinen, täytyy sanoa, jo jalkojenkin kohdalla. Nyt lipsuu kantapäät, mutta Helmeri taistelee siellä kuitenkin mukana. Ja näin Helmeri tulee alas pitkän taistelun ja rimpuilun jälkeen. Sisua löytyy, mutta tänään se ei riitä Helmerin kohdalla voittoon. 3 enää mukana kilpailussa. Shirley, Paul ja Heikki taistelemassa koskemattomuudesta. Shirleystä näkee edelleen, että vaikka kilpailu on kestänyt kohta puoli tuntia, niin ei tunnu missään. Paul ja Heikki täällä sen sijaan verryttelevät jalkoja. Tästä voi tulla, kuulkaa herrat, pitkä matka vielä. Kilpailu on kestänyt nyt 35 minuuttia. Onko Heikki tyhmää homma? Aivan tosi tyhmää homma. Siellä sä vaan edelleen seisot. Mä en tiedä yhtään miksi. Shirley, teitä on enää 3 siellä jäljellä, joks sä voit tuntea voiton. Aika lailla. Mä jaksanut tästä koko päivä. Miltä kuulostaa, Paul? Jaksat säkin olla siellä koko päivä? No en mä ehkä ihan koko päivää jaksa, mutta puolet. Katsotaan miten käy. Mä voin kertoa teille, että mulla ei ole mihinkään kiire. Ei ole kyllä mullakaan rehellisesti. Hyvä, sitten seisoskellaan. Siellä petolinnutkin kaartelee taivaalla ja odottelee saalista. Siinä on vartaat rivissä. Kilpailijat, tunnin kohdalla teidän tulee irroittaa toinen jalka sieltä reunukselta ja pitää sitä siitä eteenpäin ilmassa. Te voitte valita kumpi jalka sinne jää, mutta sen jälkeen kun se toinen irtoaa, niin sitten sitä ei enää laiteta takaisin. Kilpailijat 5 sekunnin kuluttua siirtää yhdelle jalalle. 5, 4, 3, 2, 1. Irrottakaa toinen jalka. Näin. Tässä vaiheessa voi antaa vähän aplodeita. Tunti on täynnä ja kilpailua jatketaan yhdellä jalalla. Tärinää siellä havaittavissa, ainakin herrojen jaloissa. Shirley katselee siellä, että miltä se kilpakumppaneiden toiminta oikein näyttää. Ai Heikillä siellä vähän jo jalka lipsuu ja näin Heikki joutuu tulemaan alas. Siellä annetaan aplodit Heikille. Heikki taisteli urhollisesti yli tunnin kisassa, mutta nyt tämä oli jo liikaa. Mies on varmasti harmissaan. Kilpailuhenki on niin kova. Se on nyt 2 kauppaa. Shirley vastaan Paul. Kumpi voittaa koskemattomuuden? Kantapäässä varmasti Paulilla tuntuu, mutta niin myös Shirleyllä. Vaikka ilme on edelleen rauhallinen, niin kyllä tämä jossain pitää jo tässä kohtaa tuntua.
Shirley joutuu siellä vähän korjaamaan asentoa. Siellä ilmeisesti kantapää meinaa lipsua. Paul, pysyykö sulla jalka vielä hyvin siellä? Joo. Shirley, onko hyvä asento edelleen? Ai, Shirley tipahtaa! Jalka ei pysy ja voittaja on selvillä. Paul on voittanut koskemattomuuden. Piinaava kamppailu on saatu päätökseen ja tämän kärsimysnäytelmän on voittanut Paul. Onneksi olkoon. Sä voit, Paul, tulla noutamaan koskemattomuusriipuksen. Onneksi olkoon. Paul, tää tarkoittaa sitä, että sä oot turvassa seuraavassa äänestyksessä, mutta te muut ette voi olla varmoja jatkosta. Me nähdään kaikki illalla heimoneuvostossa ja silloin jonkun matka päättyy. Voitte nyt palata leiriin. Siis tää koskemattomuus tuli ihan täydelliseen paikkaan ja oikeastaan mä selvisin ton koko tehtävän niinku tän kiilu silmissä. Oli kova kisa. Hieno. Hurjaa, ihan sairaan. Oli kova. Joo, ihan sairaan kova. No toi, että Paul meni voittamaan sen koskemattomuuden, niin kyllä se sekoitti aika paljon meidän illan suunnitelmia. Että kyllä meillä oli tarkoituksena se, että Paul lähtisi tänä iltana kotiin. Sä voit pudota. Saman tien. Joo. Vaan päästä irti. Sitten kun mä tiesin, se koko ajan huomioon, että Paul niin tarkkaili, miten mä jaksan. Niin aina pidin koko ajan huolta, aina kun se katsoo, niin mä hymyilen vaan takaisin. Niin mä Tää vaikuttaa mun peliin aivan erinomaisella tavalla. Mullahan on Jonjonin kanssa tämmönen master plan. Ja tää niin kun oli yksi osa suunnitelmaa, että jos jompikumpi meistä vaan voittaisi sen koskemattomuuden, niin kaikki olisi extra jepa. Niin nyt kaikki on extra jepa. Easy. Joo, kyllä se Eve. Mut siis mä oon siis mä haluan pudottaa Evens. Joo, sama. Se on pimittänyt multa asioita, mitä se on sanonut, ja se on pimittänyt multa amulettia ja kaikenlaista. Et se tulee puukottaa mua selkään jossakin vaiheessa, joten mä teen sen nyt ensin. Se on niinku kosettanut mua alusta saakka. Joo. Ja mua myös. Se on selkeä. Tähän on hyvät perustelut myös mun ja Eijan kannalta, koska Jonjon jää nyt kolikoitta. Ja mä saan myös Jonjonilta suuren luottamuksen, kun mä annan hänelle sen yhden kolikon, joka mulle ei ole niin iso juttu, koska mulla on niitä 3 lisää. Mä kirjoitan niille, että sä oot mun vahvi kiippuhainen ja mä terotan ainoastaan siihen. Mä oon siis pelastamassa Jonjon, mä annan sen yhden kolikon sille. Ja sit mä äänestetään Eve pois. Onko sen ihan varma? No nyt on aika jännä tilanne, kun Paul kertoi mulle vähän liikaa asioita, mitä mä en olisi välttämättä halunnut kuulla. Ja sun ei tarvitse oikeastaan tehdä mitään. Äänestit Jonjonia vaan. Niin. Mä äänestän Jonjonia. Mäkään paljastin itteeni siinä liitossa. Mä en paljasta itteeni mun liitossa Jonjoniin. Nyt sä annat ainoan kolikko sille. Joo. Mutta eikö mulla on oikeasti 3 lisää. Onko? Sä oot kyllä aika ketku. Oi vitsi. Jep. Ja mä en nyt sit tiedä mistään mitään. Eli musta tuntuu, että äänestys menee nyt heimoneuvostossa sillä tavalla, että kaikki muut on äänestämässä Jonjonin pihalle. Ja Jonjonilla on kolikot, joilla se pelastaa itsensä ja se äänestää Even pihalle. Että jos näin menee, niin Eve lähtee tänään. Ja se on surullista. Olisi ihanaa ehtiä vielä käydä uimassa. Tällä hetkellä luotan edelleen eniten Shirleyin ja Heikkiin. Että toivotaan, että se olisi meidän finaalikolmikko, että kaikki me teemme, että sillä päästäisiin kärkeen, mutta katsotaan, tässä on vielä aika monta kilpailijaa niin kuin sivuttavana, että sinne päästään, että yksi kerrallaan. Tällä hetkellä mun
tärkein liitto on kyllä ehdottomasti Even kanssa. Et se on semmoinen liitto, mikä on niinku alusta saakka pitänyt ja se kesti ton heimojen sekoittumisenkin ja se elää edelleen ja on yhä voimissaan. Mutta rehellisesti sanottuna mun pahin uhka, ja tää on toisaalta vähän naurettavaakin, mutta kyllä mun pahin uhka on Eve tai sitten Heikki. Mikäs meidän meininki on nyt niinku, miten sä näet sen tilanteen? Niin, siis kyllähän mä oon sitä mieltä, että totta kai meidän kannattaa niinku pelata yhteen, koska siis tässä on 10 ihmistä ja vielä jäljellä. Kenet sä haluaisit pois eniten tällä hetkellä? Ehkä Helmeri. Et mua. Ennen sua niin Helmeri. Sunhan olisi tosi hyvä tehdä mun kanssa niinku oikea diili ja oikeasti pysyä siinä. No Jonion tuli siinä niinku ihan silleen hyvän pointin kanssa kyllä siihen vesipisteelle siitä, että jos mä esimerkiksi oikeasti pitäisin yhtä hänen kanssaan, niin oisin hänen kanssa tässä meidän ydinliitos, mikä sovittiin päivänä 1. Että se voisi oikeasti olla mun pelin kannalta hyvä idea. Viki heittää sut saman tien menee, jos sä saat chanssin. Joo, ja kyllä siis ja samoin Eve ja Heikki. Niin, mun oman pelin kannalta, niin sehän olisi, jos mä vaan voin luottaa suhun, niin sehän olisi niin kaikista järkevintä. Jonjonhan on ihan superhyvä puhumaan, mutta sitten jotain sellaisia pieniä ehkä vihjeitä, mitä se ehkä ei välttämättä tiedostanut, että se vahingossa tiputteli sinne tänne. Muun muassa pystyin ehkä vähän lukemaan sen rivien välistä, että hänellä saattaisi olla kolikoita. Jos me ei ehditä nyt silleen kunnolla jutella ennen sitä seuraavaa heimoneuvostoa, niin lupaat se kertoa mulle rehellisesti, jos tilanne näyttää siltä, että mua ollaan äänestämässä. Lupaan. Sen verran paniikissa hän kuitenkin on siitä, että ihmiset haluaa hänet pois ja hän haluaa tosi jotenkin minulta saada semmoista varmaa tietoa siitä, jos häntä ollaan äänestämässä, mikä sitten viittaisi siihen, että hänellä mahdollisesti on esimerkiksi vaikka joku amuletti tai kolikkoja. Niin, mitä sä oot kelannut nyt äänestyksen kannalta? No, kaikilla on Jonionin nimi nyt ollut eniten. Se on varmaan ollut eniten tapetilla, niin vaikka mennyt sillä lailla, on hyvä meininki sen kanssa, niin kyllä mä halusin jossain vaiheessa pois anyways. Joo. Niin mikä oli Jonionilla ja Paulilla? Joku huijaus, millä on kyllä menossa. Niin. Paul on käynyt varmaan kaikki muut paitsi minut kieltämässä ja sanomassa, että äänestä Jonjonia. Mä veikkaan, että ne yrittää nyt sitten saa äänestää Jonjonia, sit Jonjonilla olisikin sit 3 kolikkoa ja sit se käyttäisi ne. Voiko sillä olla 3 kolikkoa? No, kun se oli sanonut Shirleylle vissiin, että ne tippuneet pelaajat, joilla on ollut kolikkoa, saanut antaa ne jollekin. Ne yrittää varmaan semmoista, nyt me äänestettäisiin sitä ja se voisi käyttää ne ja sitten taas joku tippus. Et sit meidän kannattaisi äänestää ehkä joko Heijaa. Ja sit jos ne käyttäisi ne kolikot, sit niillä olisi yksi tavallaan ääni niiden porukasta pois. Niin olisi. Koska miten Tuuli? Mihin porukkaan se oli? Tuuli on mulle vähän nyt mysteeri. Niin, mä en oikein tiedä, että onko se niinku Paulin pauloissa vai... Kun mulle se sanoi, että se voisi äänestää Jonjonia. Mutta mä en ihan ole varma uskonut sitä. No minä on tosi paljon uhan alla. Mä oon siis luultavasti lähdössä ilman niitä kolikoita. Jos ei sillä ne kolikot? Niin, mutta sitten palautetaan Eijaan. Jaetaan. Jos siinä on kolikot. Kyllä aina kun heimoneuvostossa istuu, niin ei se olo ole turvallinen. Et sitä odottaa koko ajan, kun se Juuso kääntää niitä lappuja, että koska sieltä tulee oma nimi. En Tuuli voisi kääntää takkeeseen. Ei. Tällä hetkellä mulla on ihan turvallinen olo, mutta sekin voi muuttua tosi nopsaa, että on tosi vaikea tietää, että ketkä on liitossa oikeasti keskenään ja ketkä vaan esittää. Ja kun on niin helppo just manipuloida ihmisiä ja jotenkin mäkin olen sinisilmäinen ihminen, niin mua ehkä jännittää se, että mua niinku kusetetaan ihan täysin.
Iltaa Kulebra. Iltaa. Teitä on siellä vielä 10 kilpailijaa, mutta tän illan päätteeksi 1 poistuu joukosta. Tästä henkilöstä tulee tuomariston ensimmäinen jäsen. Ja tuomaristohan sitten loppujen lopuksi äänestää siitä, että kuka voittaa tämän koko kilpailun. Mutta ei mennä asioiden edelle, vaan puhutaan tämän päivän koskemattomuuskilpailusta. Shirley, sä sinnittelit hienosti koskemattomuuskilpailussa siellä tolpassa. Kumpi sulle oli silloin tärkeämpää? Se, että sä itse voitat koskemattomuuden vai se, että Heikki tai Paul ei voittaisi? Kyllä totta kai kaikista tärkein oli siinä vaiheessa se, että mä itse olisin voittanut sen koskemattomuuden. Se olisi vaan ollut hieno juttu. Mä tunnistin aika nopeasti, että se on mun kilpailu ja mä olin hyvä siinä, niin haluaisin kerrankin voittaa. No siinä kävi kuitenkin niin, että Paul voitti kilpailu ja Paulilla on riipus kaulassa. Shirley, menikö sun suunnitelmat nyt uusiksi? No siinä mielessä joo, että mä ajattelin, että mä olisin viettänyt illan silleen, että mä olisin kaikille vähän lesoillut uudella kaulakorulla. Että siinä mielessä meni aika lailla, mutta siinäpä sitten ainoat, mitkä meni uusiksi. Tuuli, sä tipahdit kisasta toisena 8 minuutin kohdalla. Te olette Shirleyn kanssa aika samankokoiset, niin osaat sä yhtään sanoa, että mistä johtuu se, että Shirley sinnitteli siellä 57 minuuttia pidempään kuin sinä? Joo, ei ollut ihan tähtihetkeni tänään, että noi staattiset jutut ei ehkä ole ihan mun juttu, että aika nopeasti siinä kädet alkoi puutua ja selkä kipeytyy, niin siitä sitten tipahdin alas. Niin siinä kisassahan oli ennen kaikkea kyse sisukkuudesta. Mitä sä oot Tuuli ite mieltä? Onko sulla paukkuja taistella noista voitoista? Löytyykö sut sisua? No kyllä mä koen, että multa löytyy, mutta musta tuntuu, että mun pitää vielä hakea semmoista itseluottamusta tässä koko skabassa. Että täällä on aika kovia skabaa ja muita, niin pitää kyllä laittaa enemmän paukkuja vielä kehiin. Että voisi olla siellä skaboissa vähän ehkä menestyksekkäämpi, mutta valua kohden. Selvä. Viki, sä oot varmaan pistänyt merkille, että kun yksilökisat starttas, niin osa löi vähän isompaa vaihdetta silmään. Mitä sä itse luulet, löytyykö sulta vielä paukkuja joskus voittaa toi kaulakoru? Kyllä varmasti löytyy paukkuja, kun tulee oikeanlainen kisa, että tänään mä olin ihan puhas tuhnu, koska liian isot kantapäät ja yli 100 kiloa elopainoa, niin ei ollut meikäläisen skapaa tää, mutta kyllä sitten kun tulee oikein kohdalle, niin kyllä mä oon sit taistelemassa. No sellaista kisaa odotellessa, niin oot sä miettinyt, että olisiko sulla jotain muita keinoja tasoittaa peliä? Varmaan pitäisi jostain niitä kolikoita löytää hirveän määrä, niin voisi niitä tasoituksia sitten käyttää. Että vaikka olisin tänään tasoituksen käyttänyt, niin en olisi kyllä niin pitkään pysynyt siellä. Mutta ehkä niitä pitää jostain yrittää etsiä ja haalia. Onko se sun mielestä ainut taktiikka, millä voi pärjätä nämä kolikot? Kyllä mä tällä hetkellä näen, että pitää semmoiset hyvät ihmissuhteet näihin tyyppeihin ja kaivaa jostain pari kolikkoa, niin kyllä niitäkin voittojakin varmasti tulee. Jonion, teitä on 2 siellä, jotka on jo kertaalleen äänestetty ulos, eli sinä ja Paul. Paulilla on tossa riipus kaulassa, sulla ei. Oot sä huolissasi omasta puolesta vai onko sun tilanne muuttunut? No siis mähän on todella huolissani omasta puolesta, että se on näistä kavereista kiinni, että mitä tänään käy. Ja kyllä mä oon valmistautunut lähtemään. Eveliina, pelaat sä tätä peliä tunteella vai järjellä? Hyvä kysymys. Kyllä mä aika tunne-ihminen on, niin kuin ainakin tämän pelin ulkopuolella. Ja toki koittaa sielläkin välillä järkeviä valintoja tehdä esimerkiksi niin kuin bisneksessä ja urheilussakin piti tehdä, niin kyllä niitä koittaa täälläkin välillä, mutta kyllä mulla on vähän sekaisin ne menee, että välillä meinaa tunne ottaa vallan. Ei, ja miten sä koet, että minkälainen asema sulla on tässä heimossa? No, mä en ole varmaan ihan suurin uhka ainakaan noissa kilpailuissa, että sen puolesta pitäisi olla niin kuin turvallinen olo, mutta ei täällä koskaan voi niin kuin luottaa täysillä siihenkään, että sillä pärjää pelkästään. Viki, uskot sä, että henkilö, jota sä tänään äänestät, lähtee kotiin? Kyllä mä toivon ainakin, että mun äänellä on sen verran arvoa, että se lähtee kotiin, ketä mä äänestän. Paul, mikä ohjaa sun valintaa tänä iltana? Yhteinen fiilis. Selvä.
On aika äänestää. Me tehdään niin, että Viki, sä saat tänään aloittaa, ole hyvä. Haluaisin mennä loppuun asti sun kanssa, mutta mä en pysty enää luottamaan. Tää ääni on ihan puhdas peliliike. Me ei valitettavasti oikein tulla juttuun ja mä en voi luottaa sun. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Yksi koskemattomuus, kiitos tänne. Mitäs sulta löytyy sieltä taskusta? Kilisee siihen malliin, että tuo kolikot tänne eteen. Kiitos. Sä voit palata paikallesi. Jonion, sä toit tänne 3 kolikkoa. Haluatko suojata itses vai jonkun muun? Itseni. Selvä. Se tarkoittaa sitä, että Jonion sun mahdollisesti saamia ääniä ei lasketa. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Jonion. Ei lasketa. Luetaan toinen ääni. Jonion. Ei lasketa. Luetaan kolmas ääni. Jonion. Ei lasketa. 3 ääntä luettu, yhtäkään ei vielä laskettu. Luetaan 4 ääni. Tuuli. Luetaan 5 ääni. Jonion. Ei lasketa. Luetaan 6 ääni. Evelin. Evelinalla 1 ääni ja Tuulilla 1 ääni. Luetaan 7 ääni. Evelin.
7 ääntä luettu, Eveliinalla 2 ääntä, Tuulilla 1. 3 ääntä siis vielä lukematta. Luetaan 8 ääni. Tuuli. Tilanne tasan. Tuulilla 2 ääntä, Eveliinalla 2 ääntä. Luetaan 9 ääni. Tuuli. Tuulilla 3 ääntä, Eveliinalla 2. Se tarkoittaa sitä, että Eveliina, jos sä saat tämän viimeisen äänen, niin seuraa uusinta äänestys teidän 2 välillä. Muussa tapauksessa Tuuli, sun matka päättyy. Luetaan 10. ja viimeinen ääni. Tuuli, sinä olet 7. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyjät Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Tuuli, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Se oli hassua, mun intuitio jostakin syystä kertoi, että tänään on mun aika lähteä, niin oikeassa olen, mutta hyvin pelattu. Tsemppiä kesään ja myös syömään hampurilaisia. Bye! Luottamus näyttelee isoa roolia selviytyissä. Mutta se, kuka on kenenkin puolella, teidän tulee itse selvittää. Voitte nyt poistua. Kiitos. Mä oon tietyllä tavalla tosi yllättynyt, koska tuntuu, että meillä oli niin tarkat suunnitelmat tälle illalle. Mä uskon, että mut petettiin, mutta on tosi vaikea tietää, että ketkä sen takana on. Että jotenkin kiinnostaisi ihan hirveästi tietää, että keneltä ne äänet on loppupeleissä. Mutta tänään muilla oli paremmat suunnitelmat ja onnistu tekemään sen mun selän takana, niin he voittivat. Paremmille hävisin.